Morjesta! Täällä sitä kellutaan. Renkaalla. Saa nähdä, söiskö kala. Vettä sataa ja silleen. Mut ei se mitään. Renkaalla ollaan kalas tänään ja yritetään saada jotain. Kala kiinni. Katsotaan, ui että semmonen komia. Kahtokkee, 1,5 kiloa. Kalat on täydellinen kalakeli. Vähän sadetta, pilvinen. Tämmönen pitäisi olla haukea, pilvin pimeä. Vain yksi kappale. No, joskin se tästä nyt innostus noin hauet sitten. Mulla on tämmönen valkoinen piltämän jerkki tässä nyt. Siiman päässä semmonen. Joskus olen tälläkin kalan saanut. Mut joo. On se, okei, tyyni on tietysti nyt. Ei tuule yhtään, niin en tiedä vaikuttaisiko se sitten kalan tuloon, mutta toivotaan, että tässä nyt alkaisi tapahtumia tulee. Niin. Onhan se yksi kala jo ihan hyvä, mutta voisi noita enemmänkin tuli. On. Okei, meillä olisi vähän parempi kala. En tiedä minkä kokoinen, varmaan kiloinen. Saattaa olla. Tää hanska on valmis. Niin tulee sitä. Ai ai ai. Veli ei niin malta. No se irtos. Semmonen. Siellä viimeiseksi haueksi toi äskeinen parin kilo hauki. Hauki, että ei tässä tunnu nyt enää syöntiä oikein oleva. Jos sitä nyt koskaan ollutkaan, mutta tulipahan pari kalaa kuitenkin. Mut on tää hienoa kelluntarenkaan tää kalastaminen. Tää on tämmöstä nojatuolihommaa. Nojatuolihommaa, että sen kun istuskelee vaan ja viskoo. Kelikin parani huomattavasti, ei saada enää vettä.